Tallentaa Itä-Kairan pätsikarsinta laji 2 2024. Ilona Roksaari. Ja siellä Joni Virkki. Hello, hello. Täällä on wall walk mitat seinästä 25 senttiä. Naisten paikka. Miesten paikka 150 senttiä. Sitten naisten seinästä 25 ja 140. Sitten käsipaino. Yes. Miesten käsipaino 22,5. Naisten 15. Ja sitten se on tuosta vaan. Se nyt se, joo, se näkyy hyvin. Noniin. Nyt pitäisi näkyä kyllä kaikki. Sitten mä painan nämä kellot sit yhtä aikaa päälle. Niin. Näissä oli 10 sekunnin lähtölaskenta molemmissa, niin se Hyvin se menee. kilpailijat valmiita. Onko se välikummaa käydä tehdä? Saako painaa? Saa painaa. Viisi, 4, 3, 2, 1. Menoksi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vaihto. Kädenvaihto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja 10. Purpeet. 1, 2, Joo. Kaksi. Joo. 2.40 eka kiekka. 1, 2, 3, 4,
10 ja laitto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hyvä. Hyvä, hyvä. Joo. 5 minsaa aikaa. Joo. Joo. 7. Joo. 8. Joo. 9 ja hyvä viimeinen vielä. Joo. Joo. 10, yes. Mulle happi. Ja viimeinen Joo, kerta lähtee. kiinni vaan paino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10 vaihtoon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Hyvä, hyvä. Hypitään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. hyvä. Ja Nyt vaan käsien kanssa tarkkana. Menee viivalle. 2,5 minsaa. Joo. 1. Joo. 2. Ei ole. Joo. Joo, hyvä. 3. Joo. 4. 2 minuuttia. Jaksaa. Viimeinen. Joo, hyvä.
5. joo. 6. Joo. Joo. Hyvä. Tämä. Joo. Pari vielä. 8. Viimeinen menee. Tarkastaa ja rauhassa. Tarkasti vaan, ei mitään noureppejä. Joo, menee, hyvä. Joo, hyvä. Hyvä. Niin. Vai jo niin? Hyvä. Yes. Siinä oli 8. 5-7. 5-7, joo. En tiedä mitä olet sanomassa, mutta... Hyvä. Kova. Toka vikas. Taisteluvoitto. Joo. Se viimeinen. Toka vikas. Ei käsi liikkunut ja se hyydytti mun Joo. ton olkapään, niin äsken meinas jo Joo. olla et vittu. Jos mä tuon alas. Joo. Hyvin taistelu. Se oli vähän semmonen, että toiseksi viimeinen, kun se ei liiku. Joo. Se ei tahtonut liikkua se käsi. Se on vähän. Se vei sen tässä. No niin. Kova. Ei ihan mennyt siihen 3 minuuttiin, mutta ihan Ei. hyvä.